Hei, oletko jo ottanut Fishplay Cloudin sisällön ajastustoiminnoista kaiken irti? Fishplay Cloudissa voi nimittäin asettaa medioille vanhentumispäivämäärän, jolloin sitä mediaa ei enää näytetä, vaikka se olisikin kanavalla olevalla soittolistalla. Viikkokalentereille taas voi ajastaa soittolistoja, mikäli haluaa esim. Viikonloppuisin eri sisällöt pyörimään niille näytöille. Kanaville taas voi automatisoida soittolistojen ja viikkokalenterien toiston. Esim. Joulukuulle voi laittaa, että joulun mennessä ohi. Näyttöjen sisällöt vaihtuu joulutarjouksista uuden vuoden odotukseen ja sitten edelleen tammikuun alussa sinne tammikuulle kuuluviin medioihin. Ja itse voit nauttia lomasta tietäen, että Fishplay Cloud hoitaa homman.